Joopa joo. Tiistai päivä ja 9. päivä huhtikuuta. Pannaanpas vähän töhötintä päälle. No, eihän sillä ole virtasta. Nyt alkaa puhaltamaan. On ollut vähän semmonen nihkeä aamu tänä aamuna. Ei mahdottoman kuumaa ole, mitähän se oli, 33 astetta taisi näyttää mittari tuossa. Ja touhuna tuossa pihassa vähän kaiken näköistä, niin meinon vaan olla kuuma ja hiki. Mutta eipähän siinä mitään. Parempi sekin kuin että olisi kylmä. Tuossa vähän soittelin ja laiton kuvia. Eilen kun puhuin siitä tästä Namin pöydästä, että pitäisi saada lukot tähän. Ja nyt vähän niin kuin asiantuntevalta taholta kyselin, niin nuo on niin vanhan mallisia nuo lukot, että semmosia mallia ei saa enää muuta kuin jos löytää jostakin vanhaa varastoa taikka jostakin vanhoista huonekaluista löytää lukkoja. Kuka ei ole aikaisempia videoita kaahtunut, niin tämähän on semmosen myyntipöydän laatikot, mitkä saa lukittua. Näitä on 2 laatikkoa ja niihin ei ollut avaimia. Mä menisin, että tuliaisko ne lukot sillä lailla, että siihen kävisi joku muukin avain, mutta. En sitten ruvenna siihen. Minulla on nyt paikka tiiossa, mistä saa vastaavia lukkoja, mutta joutuu vähän modailemaan. Se kieli on erilainen siinä ja sitten tämä asennuspuolikin täällä on erilainen. Siihen joutuu vähän tekemään joko urraa tai taittelemaan vähän peltiä. Mutta siitä saa kyllä modaattua sitten. Täytyy lähteä hakemaan siihen uudet lukot ja ottaa se koko myyntipöytä tuolta kyytiin ja tuoda tänne kotiin ja kun sen joutuu modaamaan se kielikin niissä uusissa malleissa, niin se on erilainen, niin joutuu sitä uraa sieltä vähän modailemaan ja muuta, mutta katsotaan jos saatais käymään, niin Nami saa myyntipöytään lukkolaatikot. Ei muuta kuin lähdetään liikenteeseen. Niin joo, muuten semmonen ilmoitusluontoinen asia, että huomenna myös saadaan tänne Suomi-vahvistuksia. Luultavasti joskus puolen päivän aikaan tai sillä lailla, kun se Vinnairihan laskeutuu aamulla minun käsittääkseni Bangkokiin, niin sieltä tulee Suomi-vahvistus meille yhdeksi yöksi ja sieltä luultavasti tullaan sitten vähän mitä on kuullut, niin Suomi-tulijaisiakin. Katsotaan niitä huomenna. Tänään tehdään laatikkoon lukkoja. Joo, lähdetäänpäs hakemaan niitä lukkoja, mutta sen verran hikinen aamu ollut, että tajan pyörähtää tuossa vaimon virmalla soodan juonnissa. Nestetankkausta niin sanotusti. Koko porukka on menossa huoltoasemalle. Rekkakin sopivasti tuossa risteyksessä parkissa, että kun tullaan tuolta huoltoasemalta, niin ei varmasti näe mitään. Täällä on pannut kuumana näköjään. Joo, pit käydä tuossa vielä apteekissa ja muuten kaupoilla. Nyt lähdetään vasta hakemaan niitä lukkoja. Joo, elikkä ei lähetä enää
enää ehtimään, niin just samanlaisia ostetaan tuommoiset peruslukot, mitä nyt on myynnissä joka paikassa. Mennään Kamlankorni rautakauppa. Katsotaan, olisiko täällä niitä. Haapen niin. Haapun tjää. Tjää. Tässähän näitä olisi vaikka mitä, mutta onko lies semmosia sitten? Ei kyllä nyt ei tuota ota silmää. Täälläkö? Ei ollut, kun ne on ruuvia. Ompai syy lok, Leoni lok. Sai daiko. Tong out pai duet. Mä tong kat nyt noin. Dia. Joo, soittelin tuossa Longille. Kerkäs laittaa puhelimen kiinni, se on aina niin hättäinen. Kysyin, että onko sillä soodaa. Täytyy käydä hakemassa se pöytä nyt kyijille ja tuota sitä täytyy vähän muokata, ne ei ole ihan samanlaisia nuo lukot, niin täytyy vähän muokata. Muokata, jos ne sais ne lukot siihen käymään ja mikäpä ettei niitä soa. Ottaa työkaluja käteen, niin kyllähän se rupeaa muotoontumaan, kun kerran lukot on. Joku mennöö hissukseen. Kylläpä se nyt jaksaa. 40 ajelo. Ajelo on isolla tiellä. Ei viittinä lähtee ohikaan, kun tää risteys on niin lähellä. Lähetään pöydänrakennushommi. Apai duai löi. Joo, sai niikon. Siinä olisi nyt pöytäkyyvissä. Joo, ei siinä suurempia karnuamisia ollutkaan. Mä en kahtonut eilen tuota pöytää niin tarkkaan. Siinä ei olekaan, mihinkä tuo lukon kieli menee, niin se ei olekaan semmoinen lovi, vaan se menee vaan semmoisen lauan taakse, niin sillä ei ole merkitystä lukon kielen kanssa. Sitä ei tarvi sen kummemmin ruveta siihen modailemaan. Se käy, vaikka on isompi lukon kieli, mutta näissä lukoissa vaan on semmoinen ongelma, että näissä ei ole tuo lukkopesä ihan samalla kohdalla. Elikkä se tullaan vähän niinku yli tuolta tuo lukkorunko, niin se ei mahdu tuo laatikko kiinni. Mutta siihen on helppo ratkaisu. Nyt lentelöi jo porakonneetkin. Raspilla otetaan pikkusen tuosta pois, se riittää. Joko mahtus. Pikkusen vielä lisää otettava.
mahtuu. Se ei ollut sen isompi urakka. Siihen vaan lukko. Lukko paikallensa. Vinnohan se män tietenkin. Vinnohan män tietenkin. Miten se on, kun laittaa tuon kameran päälle, niin tuota... Silloin loppuu kaikki onnistumasta, kun tuota... Tein tuon toisen tuossa ilman kamerata, niin ei ollut mitään huolta eikä ongelmata. Sen mä nyt kertalaakista. Mutta tämä sitten alkaa, kun laittaa kameran päälle, niin alkaa menemään käteen heti. Heti ja täysillä. Tämä on paljon löysempi tämä toinen lukko muuten. No ei siinä ole sitä lukkorengastakaan. Vai on tippuko se siitä? Tämä on paljon löysempi tämä lukkorengas tässä toisessa lukossa, kun... Mitä tuossa toisessa? Tää ei niinku pysy yhtään paikallaan, mutta joo. Joo, ei se pysy yhtään paikallaan tuo renkaan avulla. Sillä se lähtikin ajelehtimaan kuin poraasin. Pannaanpa se tuommoisella kiinni, niin pystyykö tuosta porroomaan vierestä? Tämä onnistu. Ei se onnistu. Onnistuhan se, kun etittiin parempi puristin. Tuo vanha puristi on niin tuota väliä vekootin jo, että se ei oikein meinaa toimia. Saatiin siihenkin lukko paikalle. Pitääköhän tuohon renkaaseen, mikä täällä on, niin... Ei kyllä se siinä pyssy. Mä nyt olisiko pitänyt laittaa siihen jotakin liimaa tai vastaavata. Nostettava tuo kaappi pystyyn ja katsottava, että ne toimii. Kävisköhän muuten tähän vanhaan lukkoon avain? Ei käy, kyllä ne on erilaisia. Se joutaa romukoppaan. Katsottava, miten nuo laatikot toimii vielä. Mennäänkö ne lukkoon ja... Tämä muuten ei toimi, tämä toinen laatikko. Miksei se mene kiinni asti? Ei se ota tästä lukosta kiinni, vaan se ottaa nyt jostain muualta. Se jää niinku puoli senttiä auki. Tämä toinen laatikko toimii. Tämä ei mene niin paljon kiinni, että... Ehkä se oikein tökkää. Täällä on jotakin täällä välissä. Kun täällä rahaa kuoria. Ei oo kuin pankkikuittia ja... Parasetamolia 400 milligrammaa. Norkesikkiä.
mitäs kuittia nuo, mulla ei ole silmälasia. En näe noin pientä tekstiä. Minä ajattelin, että nyt löytyy rahakuori. Missä minun silmälasit sitten on? Tuolla. Ajattelin, että nyt löytyy rahakuori, kun on tuolla laatikoiden välissä. Mutta ei se ollut. Täällä on jotakin kuittiloita täällä kuoressa. Sairaalan kuori. Mitä nämä pitää sisällä? Koronavirustestiä. Ja sairaalan lasku. No, ne pannaan tuota. Ne ei ole kyllä tullut tarkoituksella tämän päivän mukaan. Ikean tuota niin tämmönen minikrippussin tapainen pussi. Nämä me pannaan kyllä roskikseen. Mutta sitten ruvetaan selvittää sitä mysteeriä, että minkä takia tuo laatikko ei mene kiinni. Mikä siinä ahistaa. Ei ainakaan ensimmäisellä niin tuota kerrallani kuikuilemalla on selvinnyt ollenkaan. Tuohon mennään. Se tökkää niinku tuohon. Ei täällä niinku pitäisi olla mitään, mikä tämä tökkää. Ei se vaan mene kiinni. Ei mene väkivallallakaan. Kuumakin tässä tulloo, kun sepä ratkes helpolla tuo ongelma. Vaihto vaan laatikoiden paikkaani se on tuota niin mennään kiinni ja lukkoon ja toimii nyt. Ei ollut isokaan operaatio tämä. Siinä se nyt on. Laatikot mennään lukkoon ja tuota niin homma toimii. Mutta kun vielä iltapäivällä namille siitä kaappi. Joopa joo. Siinä on jonkun asteinen muuttokuorma vissiin menossa. Mennään Antongiin. Meillä on pienimuotoinen keikka siellä ja käydään samalla siinä Tuoretorin kulmilla olevassa pikkuputiikissa, mikä myy tuulettimia ja jotain muuta pientä siinä, niin haetaan hataria uusi siipi, mikä minun toimistossa on siinä alakerrassa se hatari, niin siitä räjähti siipi. Koskaan ennen ei ole räjähtänyt ja taas räjähti. Itse asiassa niitä on räjähtänyt nyt kaksi ihan tässä. Varmaan kuukauden sisällä. Toiselta toimistolta siellä Anoppilassa hajous kanssa. Ja se korjattiin ja nyt hajous tuostakin. Nyt hajous tuostakin siipi sitten. Näillä kelilöillä mielellään istuskellaan tuulettimen kanssa, kun tälläkin hetkellä on 40 astetta tasan täällä lämmintä. Se on tuo namin pöytä tuolla kyyvissä, mutta se joutaa olla. Mennään sitten, kun tullaan takaisin päin, niin mennään tuohon siihen kioskille päiväkahveelle, niin puotetaan se pöytä samalla siihen. Oo,
taisiin Antongissa. Kurvataan heti ensimmäisenä siihen torin kulmalle. Haetaan se tuulettimen siipi sieltä tai lapaa, vai miksikä sitä voisi kutsua. Täällä ei kyllä väistellä liikenneympyrässä. Pikkusen niin kuin nostaisi jotakin pientä pilivää. Pilivää tuolta, että vähän voisi olla toivoa, että keli viilenöi, mutta saapa nähdä miten käy. ...40.6 näyttää. No hittolainen, tuostahan me ei olisi pitänyt kääntyä. Ajeli ohite. Se oli viikko sitten, oli tälle päivää vielä, niin saarrosentin satteen mahdollisuus, mutta tällä hetkellä kun kahtoo sääennustetta, niin se satteen mahdollisuus on 0%. Niin siinä kävi, että viikossa tultiin saastarosentista 0%. Saiskohan tuossa ympäri? Mikäpä ettei siinä saa. Otetaanpa se täällä pihasta asti. Niin sitä kun ruppaa höpöttelemään, niin ei oo kerta eikä ensimmäinen, kun on ajana ohi. Tuossakin on apteekki. Pitääpä pitää mielessä, tuo hyvällä paikalla. Tuossa saa parkkipaikkoja helposti. Ihan toinen tilanne on taas täällä torilla sitten, kun tänne mennään. Täällä ei taho olla parkkipaikkoja ja joutuu kävelemään pitempiä matkoja. Täällä on vihanneksia ja banaania ja mangoja ja vaikka mitä. Vaan munakoisoa ja kookoksia ja monenlaista. Se tuossa on se. Vai onko se tuolla eteenpänä se liikenne? Täällä voisi olla toivoa, että täältä saisi jostakin parkkipaikaa. Ei tuossa ainakaan ollut. Siinäkin on porukka touhua. Touhua, niin tuohonkaan ei saa parkkia. Tuonne myös saadaan. No, täällä on nyt viemäreiden puhdistusoperaatio menossa. Vähän matkoa joudutaan kävellä honttasemman. Ei kovin pitkästi. Parsattoo metriä kuitenkin. Tänne mahtuna parkki. Tuossa se näkyy jo se liike.
Tika! Niin mä tai mä pen hatali, se päät niukka. Päät niukka, niin ka. 100 baht. 100 au au song an. Okei. ขอบคุณครับเป็นนักเป่าเหรอคะหรือเก็บผ้าโอ้นาตาลี18นิ้วมันพังตอกใช้จริงๆพังแองเลยมาเที่ยวเหรอคะหรืออยู่อ่างทองอยู่ป้าหมอกนู่นอยู่15ปีแล้วเก่งมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณครับSieltä löytyi siipiä ja otin nyt semmoisen vakuutuksen, että ei varmaan hajoa enää ikänä siipiä. Otin 20 siipiä, 100 patia oli kappale, eli 2,60 € noin tuulettajan siipi. 18 tuuma hataari. Lähdetään laittamaan siipi paikalle. Joo, sieltäpä löytyy apuvaivaa ja lähdetään nyt sinne muille asioille sitten. Tuossa on nurkan takana kauppa. Täytyy hakea siitä jotakin. Suun koostuketta, kokista tai mitä siinä nyt sattuu olemaan. Missä kohdalla se nyt oikein on? Tämä tullaan aina niin yllättäen tämä, että se on tuossa mutkan takana, niin melkein posauttaa aina ohi. Tässä. Sieltä löytyy apua Janoselle. Pullo Coca-Cola. Täytyy käydä heittämässä tuo tuulettajan siipi paikalle ja sitten lähtee viemään Namille tuo kaappi. Taitaa mennä, että heilahtaa tämä Coca-Cola-pullo. Joopa joo. Eihän täällä ole sähköä. Nyt on. Rupesin tuossa silloin aikaisemmin ostin sen koukun tuonne. Mitenkäs päin se nyt on? Nyt en kyllä muista, täytyy käydä kaahtamassa. Tämmösen koukun tuonne autoon, mihinkä saa ripustella kaiken näköisiä pussia, niin meinasin sen nyt asentaa, mutta tätä piti vähän modata. Se oli liian pitkä ja kyllä se saa olla vähän tuolla laajassa. Niin meinasin semmosen koukun laittaa siihen, mihinkä voi sitten pussin ripustaa tai jotakin muuta tarvittaessa. No. Tuohon pannaan reikä. Eihän se tule siihen. Pitääkö se laittaa tämäkin muovirimpula vielä kiinni? Oh, se laitettava. Se on niin liukas, että ei halua tarttua tuohon. Ajattelin, että se menisi vappalta käältä, mutta eihän se mene. Siihen täräytetään reikä. Vähän niin lirpukka tai muovia, että eihän se pysy tuolla puristimessa. Varovasti paineteltava.
Kyllä siihen vaan reikä syntyy. Asseet on sen verran isoja, että niillä tullaan kyllä reikä vaikka semmoiseen paikkaan, missä ei ole ennen ollut. Sitten etsitään ruuvi tuolta. No. Mahdollisimman lyhkäinen. Ei tarvii olla pitkä, ettei tuota ruveta tuikkimaan auton sähköjohtoja. Tuo on just sopiva. Pannaan semmosella vehe sinne kiinni. Joo, eipähän siinä muuta kuin laitetaan koukku. Täällä on yksi vanha ruuvinreikä, niin laitan sen koukun siihen. Koukun siihen ja jos jotakin tuolla reissun päällä, kun ostelo juomia ja kaikkia semmosia, niin saapi roikkua muovikassi siinä, ei pyöri vehkeet ympäri lattioita. Se on nyt siinä. Nämä vanhat autot on siinä hyviä, että pystyy tuota noita ruuvia porrailemaan ihan minne vaan. Koetapa Teslaan tehdä semmonen, niin minkä haluat, niin sehän räjähtää koko vehe, kun siellä on kaiken maailman tietotekniikkaa siellä pelli alla. Tai tuo kojelaava alla, niin ei passoo paljon mennä porrailemaan, jos ei tiedä. Tietenkin näissäkin vähän on tiettävä, että missä piuhat kulkoo, mutta ei niitä ole läheskään niin paljon niitä piuhoja kuin nykyvehkeissä. Joopa joo, sanois taimaalainen. Näistä kelilöistä, mitä nyt on. Tuuletin toimii taas, siinä on uusi ropeili. Kyllä me näillä mennään eteenpäin. Tosi jos olisin huomanna vähän tyhmänä, niin tuossa tuulettimen eturitilässä, siinä on se panta, millä se pysyy paikallaan. Eli sieltä on muovin sipaleita lähtenyt pois. Olisin voinut ostaa semmoisen pannankin siitä, mutta enpä huomanna. Nyt siinä ei ole tuota etuverkkoa ollenkaan tuossa tuulettimessa. Ja niin kuin sanoin, että joopa joo, että taimaalainen sanoisi näin näistä kelilöistä, niin ei se nyt ehkä ihan niin sanoisi. Taimaalainen sanoo, että long mark tai long gun by. Liian kuumoa. Tosi kuumoa ja ynnä muuta. Kyllä nyt on ollut. Nyt meitä on koeteltu kelilöillä kyllä ja tuossa iltapäivällä niin paikalliset sanoo, että nyt ruppaa sataamaan ja seurasin sitä tuosta säätutkasta, niin kyllä ne satteet mä tuolta niin kuin tuolta itäpuolelta kohti loppuria, vaikka täälläkin näytti aika tummalta välillä, niin kyllä se semmoisen muutaman pisaran tuossa iltapäivällä heitti. Ja kuitenkin 72% on tuo meidän sateenmahdollisuus. Sateenmahdollisuus on ollut tälle päivään. Tälle päivään ja vieläkin on 61%, mutta en usko, että se sieltä enempätä enää tuo. Se on niinku semmoset satteet on niinku tuossa mitä tullut, että SAJ:n mittari ei jäänyt muuta kuin että tuli yksi tai kaksi pisarata sinne mittarin pohjalle, eli ei saatu siitä minkäännäköistä lukemata. Joo, tästä pohjoiseen ja sitten taas tuolla Laoksen puolella ja siellä niin sateeloo ja pikkusen tuolla Taimaanlahdella ja sitten mennäänkin jo tuonne Nakonsiitammaratin eteläpuolelle, eli mennään tuonne Kuolalumpuriin ja sinne päin toisiin tallouksiin jo. Ei sajaa täällä, vaikka sitä on ooteltu kovasti sitäkin. Nyt tullaan taas sieltä teiltä kommenttia, niin minä rupean vastailemaan teidän kommenttiin. Meillähän tässä tälle päivään jo videota, niin me pallaillaan huomenna asiaa uudella videolla ja ihmetellään lisää. Huomenna tosiaan tullaan Suomi-vahvistuksia. Tälle päivään, se on moro.